Kiitos Jumala. Kiitos, että sä oot pelastuksen Jumala. Sä oot ilmestyksen Jumala. Halleluja. Kiitos, kiitos, kiitos. Otetaan vielä yksi Herralle laulu tässä ja ollaan hengissä, ollaan rukouksen hengissä. Olla sun läsnäolossa. Me halutaan oikein juoda tällä keitaalla, Herra. Halutaan vahvistua. Vahvistaa sydämemme niin kuin Daavidinkin sotilaat. Katsella meidän kuningasta, meidän johtajaa, meidän päätä, meidän Herramme, meidän sulhasta.
Meillä on mahtava Jeesus täällä Iisalmen rukouskonferenssissa. Valtakunta rukoilee. Tervetuloa hyvät TV-katsojat mukaan Iisalmeen. Tämä on Ruotsin kuninkaan perustama kaupunki, oli 1800-luvulla. Vanha kaupunki ja täällä ihmiset tarvii Jeesusta. Eniten tarvitaan Jeesusta. Tämä on Jeesuksen konferenssi. Halleluja. Me ylistämme Jeesusta, koroitamme hänen nimeä. Olemme paljon rukoilleet, käyneet näissä 7 eri Ylä-Savon kunnassa. Ja nyt mä pyydän Marita Raution johdolla Ylä-Savon ihmisiä tänne rukoilemaan yhdessä meidän ja teidän TV7-katsojien kanssa Ylä-Savon kuntien puolesta. Tiedän, näkyykö näitä kunnan vaakunoita tai karttoja tuolla screenillä, mutta olemme Iisalmella. Tämä on aika keskellä Suomea, kun me tullaan Lapista, niin sieltä on 500 kilometriä, Helsingistä 500. Eikö se ole silloin keskellä? No niin, Marita, ole hyvä. Joo. No niin, me halutaan tänään yksilöidysti rukoilla kaikkien 7 Ylä-Savon kunnan puolesta. Nyt aamupäivällä aamupäivän kokouksessa rukoillaan 3 kunnan puolesta ja iltapäivällä sitten 4. Ja nyt teitä kaikkia katsojia ja teitä täällä olevia, mä kehotan, että liittykää rukoukseen, että tänä päivänä nämä Ylä-Savon kunnat saa sellaisen rukousryöpyn, mitä ne tuskin on ennen kokenut. Siunatkaa, että siunauksen perisitte. Tämä tulee kaikkien ylle tämä siunaus. Ja täällä vasemmalta sieltä laidasta alkaen on Iisalmesta Sirpa Ahtonen ja Laila Shaheen. Te saatte rukoilla Iisalmen puolesta ensin. Sitten on Sirpa Halmesmies Lapinlahdelta, vaikka sanoisit mieluummin Varpaisjärveltä, mutta sanotaan Lapinlahdelta, kun se on kunta. Joo. Ja Airi Remes Pielavedeltä. Eli aloitetaan Iisalmesta, koska täällä me ollaan. Eli rukoilkaa ensin yhdessä ja erikseen Iisalmen puolesta. Joo, kiitos rakas taivaan Isä siitä, että me saadaan yhdessä rukoilla Iisalmen puolesta. Ja sinä sanot sanassasi sillä tavalla, että siihen rukoilko sen kaupungin puolesta, mihin kaupunkiin minä olen asettanut teidät asumaan. Ja me saadaan tässä rukoilla nyt Iisalmen asioita. Ja ensimmäisenä haluan pyytää Jumala sinun siunastasi Suomen Iisalmen nuorille ja lapsille ja myös vanhuksille. Herra, sinä olet voimallinen koskettamaan meitä kaikkia sinun tahtomallasi tavalla. Ja Isä, minä pyydän vielä sitä, että pue meidät, Herra, siihen voimaan ja sillä uudella tavalla, mihinkä haluat meitä viiä, opasta meitä ja valmista meitä kohtaamaan ihmisiä tuolla arjen elämässä, missä me ikinä liikumme. Ja tapahtuko nämä asiat ainoastaan sinun kunniaksesi, taivaan Isä. Kiitos. Kiitos Herra, mä haluan rukoilla kaikkien Iisalmen seurakuntien puolesta, ihan kaikkien, oli se sitten luterilainen, vapaaseurakunta, helluntaiseurakunta. Me ollaan kaikki yhtä Kristuksessa. Kiitos Jeesus, että puet Iisalmen uskovaiset uudella voimalla. Niin monia uskovaisia, jotka on niin heikkoja, he ovat nälkiintyneitä. Kiitos, että puet uudella voimalla. Kiitos, että ravitset heitä. Ja kiitos todellakin, että luot yhteyttä Iisalmen seurakuntiin. Me halutaan nähdä sellaiset ajat, niin kuin oli alkuseurakunnan aikoina, että aikuiset miehet halaili, syleili, itki toistensa hartioihin. Kiitos, että tällaista yhteyttä saadaan nähdä taas. Ja kiitos, että nuoret ja vanhat yhdessä saa palvella sinua. Oi Herra, yhteydessä on niin suuri voima ja auta, että me ei kävellä tämän asian ohi, eikä pidetä sitä, eikä suhtauduta siihen välinpitämättömästi. Vaan sä kaipaat, sä haluat nähdä yhteyttä, sä haluat, että sun perheessä ei ole mitään riitaa, eikä katkeruutta, eikä kateutta. Ei Jumalan perheessä saa olla sellaista. Kiitos, että tämmöinen perheyhteys, niin se saa täyttää kaikki Iisalmen seurakunnat. Ja tässä te näette, niin kuin mä ajattelin, tämä on profeetallinen merkki niin kuin tästä isien ja lasten yhteydestä. Eli tässä on 2 sukupolvea rukoilemassa Iisalmen puolesta. Olkoon tämä merkkinä, että uusi aika alkaa. Tulee sukupolvien yhteys Iisalmesta. Amen. Ja nyt siirrymme Lapinlahdelle. Ole hyvä. Kiitos Jeesus. Me kiitämme sinua siitä, mitä sinä olet muinaisena aikoina tehnyt Lapinlahdella, mutta se ei riitä meille Jeesus.
Me tarvitsemme tuoreen kosketuksen, me jokainen helluntai-seurakunnassa ja sen seurakunnan rajojen ulkopuolella. Kiitos, että annat uuden tulesi ja voimasi. Tee jokaista omastasi rukoustaistelija Lapinlahdella ja Varpaisjärvellä. Kiitos, että varustat meitä hengellisen vanhemman tehtäviin. Kun niitä vauvoja alkaa syntyä, niin auta, että seurakunnista löytyy niitä isejä ja äitiä, jotka jaksavat kulkea rinnalla, jotka jaksavat rakastaa näitä vauvoja, jotka ei ole aina helppoja. Kiitos, että varustat armolahjoillasi ja kaikella, mitä tarvitaan. Jeesus, me kiitetään sinua siitä, miten sinä olet ihmeellisesti avannut lapsi- ja nuorisotyön ovia Lapinlahdella ja Varpaisjärvellä. Herra, sinä teit ne siirrot. Sinä siirrät ihmisiä tahtosi mukaan, niin että koulujen ovet on auki. Kiitos, että siunaat meidän lapsi- ja nuorisotyöntekijää ja siunaa kaikki työ, jota tehdään. Kiitos, että siunaat tuota voimallista lapsityötä Lapinlahden puolella ja myös Varpaisjärven pienimuotoista pyhäkoulutyötä. Ja kiitos, että se laajenee. Kiitos, että sinä rakastat lapsia ja nuoria ja annat riittävästi uskollisia tekijöitä tähänkin palvelutehtävään. Joo, kiitos taivaallinen Isä. Kiitos, että poikisi Jeesuksen nimessä minä tuon pielaveden sinun eteesi. Mä oikein Herra haluan hehkuttaa pielavettä, joka on niin kaunis pitäjä. Siellä on nyt, Herra, sinun luomistyösi ihmeitä paljon. Ja Herra, sinä olet kuitenkin sielläkin tehnyt työtäsi. Ja mä rukoilen, että me uskovat oikein saisimme syttyä ensirakkauteen. Että sinun tulesi palaisi meissä niin, että me voisimme tuoda sinun tultasi ja sinun kirkkauttasi kaikille ihmisille. Sinä näet, että siellä on sellaista pimeyttä ja siellä on paljon syntiä. Mä pyydän anteeksi sen synnin, mitä siellä harjoitetaan. Ja kaikki se nuorison ja kaikki tämä liikehdintä, mitä siellä niin kuin sanot, ikään kuin kulkevat siellä edestakaisin päättöminä, että Herra, kosketa sitä kansanryhmää, joka tarvitsee kipeästi sinun apuasi. Herra, siellä tarvitsee vanhukset myöskin apua. Terveyskeskus on lopetettu ja tarvitaan todella apua monissa asioissa, mutta Herra, mä ylistän sinun voimaasi, että pielavesi tuodaan tänä päivänä sinun eteesi. Tulkoon sinne taivaallinen kirkkaus, tulkoon sellainen jumalallinen voima ihmisten ylle. Herra, mä rukoilen, että ihmiset tulevat oikein synnin tuntoon ja etsivät sinua. Ja mä haluan rukoilla päättäjien puolesta. Haluan rukoilla ihan meidän MEPin puolesta, Elsi Kataisen puolesta. Hän on siellä Brysselissä. Mä rukoilen, että hän osaisi tehdä viisaita päätöksiä. Hän rukoilisi, Isä, sinulta viisautta, niin kuin meidän kunnanjohtajamme ja kaikki kunnanpäättäjät ja kaikki, jotka ovat semmoisissa asemissa, vaikuttavissa asemissa. Herra, kosketa heitä. Kiitos, Jeesus, että sinun rakkautesi on myöskin tarkoitettu pielaveden ihmisiä varten. Ja siitä minä olen niin iloinen. Kiitos, Jeesus, että saamme viedä tästäkin konferenssista uutta tulta pielavedelle. Sellaista rakkauden ilmapiiriä, joka koskettaa. Herra, mä ylistän sinun suuruuttasi. Kiitos, että tänä päivänä tulee muutos pielavedelle. Tästäkin lähtee uuden alku Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos. Aamen. Ja vielä tänne on tullut netin kautta pyyntö Iisalmea koskien. Rukoillaan, että saamme Iisalmen helluntai-seurakuntaan ylistyshenkilöitä ja ryhmä, joka soittaa ja laulaa ylistystä pianolla, kitaralla, rummuilla sekä laulaa ja ylistää. Ylistysryhmä puuttuu Iisalmen helluntai-seurakunnasta. No Herra, anna se Iisalmen seurakunnalle. Osmo pyytää tällaista. Herra, kiitos, että saamme rukoilla Osmon rukouspyynnön puolesta, että ylistysryhmä, hengellä täytetty ryhmä, tulee täällä ylistämään Jumala, palvomaan Herraa, halleluja Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, halleluja. Ja nyt tulee Iisalmen helluntai-seurakunnan pastori Teuvo Tikkanen. Sinulla on kysymys, mitä rukous sinulle merkitsee? 10 minuuttia saat tykittää täysin. No, se on niin suuri aihe, että minä en 10 minuutissa pysty sitä teille kertomaan, mutta mä kerron jotakin omasta elämästäni. Silloin kun mä tulin uskoon vuonna 1978 tammikuun 13. päivä, joka oli perjantai. Se on monelle epäonnen luku, minulle se on onnen luku, onnen päivä. Elämäni paras päivä siinä mielessä, että sain tulla uskoon. Toinen onnellinen päivä oli, kun avioidun puolisoni kanssa, Lean kanssa.
Minä rukoilin aviopuolisoa, jopa 3 vuorokautta rukoilin ja Jumala johdatti. Niin heikko rukoilija olin ja nuori mies, että 3 vuorokautta riitti. Mutta Herra kuulisi ne rukoukset, hän vastasi. Ja sitten kun mä tulin uskoon, niin mä luin sellaisen kirjan kuin Tien raivaaja. Se oli ensimmäisiä hengellisiä kirjoja, jonka luin. Carlos Hyvännön elämänkerta Untokunnaksen kirjoittamana. Se teki minun lähtemättömään vaikutukseen. Siitä lähtien aloin rukoilemaan määrätietoisesti Israelin puolesta. Ja Israel on ollut minun ja vaimoni rukousaihe siitä lähtien, kun olemme avioituneet. Rukoilin, kun tuon kirjan sain, että pääsisin joskus käymään Israelissa. Asuimme silloin Kaustisella, olin seurakuntapastorina. Ja Lea täytti vuosia, pyöreitä, oliko 30, en tiedä, mutta jotakin hän täytti. Ja hän sai ilmaisen matkan ja minä sitten lähdin hänen siivellä sitten sinne Israeliin ja se tärähti. Siellä viimeisenä iltana, kun olimme siellä viimeinen lähtötilaisuus siellä hotellin alakerrassa, oliko se nyt synagoga vai kerhohuone, niin eräs sisar näki sellaisen näön. Etelä-Suomesta. Hän sanoi, että minä näen, että sinun sydämellesi laskettiin suuri menora. Minä olin rukoillut ja kipuillut Jumalalle sen matkan aikana, onko minun tehtäväni viedä ryhmiä Israeliin. Ja kun tuo sisar tuli kertomaan minulle sen näyn, minä tiesin, se on minun tehtäväni. Ja 2006 lähdimme ensimmäisen kerran ryhmän kanssa. Ja nyt noita ryhmiä on ollut meillä yhteensä Lean kanssa 13. Ja se on ollut Jumalan suuri siunaus. Täällä sanotaan Hesekielin kirjassa 38, 35, 37. Ihmiset sanovat, tuosta autiosta maastahan on tullut Edenin puutarha. Nuo tuhotut raunioiksi revityt kaupungit ovat vahvoja linnoituksia, joissa asutaan jälleen. Kansat, jotka silloin vielä ovat ympärillämme, tulevat tietämään, että minä Herra, olen rakentanut sen, mikä on raunioina ja istuttanut aution maan. Minä, Herra, olen puhunut, ja näin minä myös teen. Näin sanoo Herra Jumala, vielä tämän minä teen. Vielä tätä voi israelilaiset minulta pyytää. Minä annan heidän ihmistensä lisääntyä kuin lammas lauma. Kun tuo Israel itsenäistyi vuonna 1948, tapahtui kansallinen herääminen. Käytiin itsenäisyyssotaa ja 6 päivän sodassa, olin silloin 10-vuotias. Katselimme mustavalko TV:stä 6 päivän sodan tapahtumia, emme saa tapahtumia, mutta kun siellä Jerusalemin muurilla juutalaiset karkeloi, niin minun verkkokalvolle jäi 10-vuotiaana poikana tuo kansa jo silloin sydämelleni. Edellä luettu Raamatun profeetia on toteutunut, mutta sitä ennen juutalainen kansa on kulkenut pitkän Via Dolorosan, kokenut halveksuntaa eri puolilla Eurooppaa vajaan 2000 vuoden aikana. Holokaustin kokeneena on palannut jälleen isiensä maalle. Näihin vuosisatoihin on sisältynyt paljon tuskaa, kärsimystä, rukousta ja kyyneliä. Puhun vielä Israelista. Luin myöskin juutalaista kansasta 4 kirjaa, joka kosketti tätä juutalaista kansaa ja historiaa. Sekin on jäänyt minun sydämelleni ja usein mielelläni puhun näistä vaiheista. Allekirjoitatko ajatuksen, rukous on Jumala armotekojen airut? Airut voi tarkoittaa viestin tuojaa tai lähettiä, kuriria tai juhlan menossa esiintyvää henkilöä. Airuet toimivat yleensä arvovieraiden opastajina lippuvartiossa vastaavissa tehtävissä. Samoin on mahdollista esimerkiksi avainhenkilön virallisen muotokuvan paljastuksessa. Airuet toimivat tuon teoksen vartioina ja voivat olla sankarihaudalla silloin, kun me vietämme näitä vastaavia juhlia. Kun tutkimme hengellistä taustaa ja historiaa eri puolilla maailmaa, minun on pakko todeta, että Jumalan suurten tekojen edellä on aina kulkenut rukous.
Rukous on edelleen Jumalan armotekojen airut. En tiedä, allekirjoitatko tuon ajatuksen. Rukous on Jumalan armotekojen airut. Ja siellä, missä paljon rukoillaan, siellä on paljon siunausta. Kun tutkimme hengellistä historiaa kaikkialla maailmassa, on pakko todeta, että Jumalan suurten tekojen edellä on aina kulkenut rukous, joka on Jumalan armotekojen airut. Rukous menee meidän edellämme, kun me rukoilemme. Jumalan rukous menee edellä, kun me rukoilemme. Jumalan suunnitelma toteutuu sinun ja minun, meidän rukoustemme kautta. Minulla oli ilo palvella Lapinlahden helluntaiseurakunnassa 11 vuotta. Ja olimme eräänä vuonna Seinäjoella talvipäivillä. Michael Hedin oli siellä puhumassa ja hän puhui rukouksesta. Kun me tulimme sieltä sellaisella plane-bussilla tänne Lapinlahdelle, me rukoilimme, meitä oli auto täynnä ihmisiä, 8 tai 9 sopii siihen bussiin. Me rukoilimme koko matkan ja siitä tuli seuraus se, että nyt Lapinlahdella vietetään joka vuosi keväällä ja syksyllä paasto- ja rukousviikkoja. Kerran kun oli paasto- ja rukousviikko, minä kävelin sieltä kotoa terveyskeskuksen ohi, kävelin mäkeä alas sinne rukoushuoneelle. Jumalan henki sanoi erään henkilön nimen, hän on terveyskeskuksessa, mene sinne. Hän antoi minulle henkilön nimen, mene tapaamaan häntä, hän on siellä. Minä olin kuulijana ja tottelin ja seuraavana päivänä tapasin hänet. Ja 2 vuoden päästä hänen miehensä soitti minulle, tai minua pyydettiin siunaamaan hänet haudan lepoon. Olen siunannut yli 20 vainajaa tuolla Lapinlahdella haudanlepoon. Esko Nissinen, joka oli ennen minua, hän on haudannut puolet, tai siunannut, anteeksi, ei me ole haudattu ketään. He ovat jo taivaan kirkkaudessa. Mutta olen nähnyt, että Jumala tekee työtä Lapinlahdella. Ja minä olen varma siitä, että tämän rukouskonferenssin jälkeen tulee herätys tähän kaupunkiin. Ja nyt olen siitä varma, että tuo Jumalan tuli, joka on syttynyt, me itse voimme vain tärvellä sen tuleen. Ei kukaan muu pysty sitä sammuttamaan kuin me omilla toimillamme. Ja minä ainakin haluan olla tulen välittäjä. Haluan, että tämä seurakunta syttyy rukouksen tulesta. Täällä pyydettiin ylistysryhmää. Meillä on ylistäjiä tässä seurakunnassa. Mutta emme joka kokouksessa kuitenkaan ole ylistystä, mutta ehkä voimme lisätä sitä. Se oli niin mahtavaa tämä ylistysryhmä, joka täällä meitä ohjaa. Tämä kuvaustiimi on erittäin ammattitaitoinen. Olen kiitollinen Martti ja, mikäs etunimi sitten, Raimo, olette täällä meidän keskellämme. On hienoa tavata TV7 perustaja, he ovat yhdessä vaimonne kanssa pitäneet tätä työtä. Ja nyt viikon päästä on iloisen antamisen ilta, huomautan. Muistakaa, viikon päästä lauantaina iloisen antamisen ilta. Kannattaa kuunnella ja katsella ja osallistua. Olemme vaimoni kanssa joka vuosi osallistuneet tuohon keräykseen. Tämä oli nyt mainospuhe TV7:lle, mutta minä uskon, että Martti ei tykännyt siitä huonoa. Ja nyt minulla on vissi aikaa vielä. Ei ole yhtään enää. Jorma, ole hyvä. Kiitos. Hyvät puheet ovat lyhyitä ja ytimekkäitä. Halleluja. Pyydän, että kaikki pastorit ja evankelistat, nämä vanhistoveljet, ketkä koette, että olette Herran työssä, tulkaa tänne me koko konferenssiväkenä. Haluamme siunata teitä kaikkia. Tulkaa tuohon rintarinnan, Jukka näyttää mallia, ja siihen riviin näin. Ja sitten rukoustiimi, tulkaa siunaamaan heitä, meidän rukoustiimi. Sirkku ja kumppanit ja Ville ja joo, halleluja. Kiitos Herralle. Jumalan työ menee eteenpäin Savossa. Huomaatteko, täällä on näin paljon Jumalan valtakunnan työntekijöitä. Kiitos Herralle. Ja rukoillaan vielä lisää heitä Jeesuksen nimessä. Herra kutsuu ja Herra on valinnut ja hän haluaa siunata teitä. Me rakastamme teitä. Haluamme kunnioittaa teitä Jumalan miehinä ja naisina. Te teette arvokasta työtä. Jatkakaa rukoillen työtä. Jumala on nähnyt teidän vaivan näkönne.
hän tulee käyttämään, hän tulee tuomaan sen tulen, mikä joskus on ollut täällä. Ne vihollisen tukkimat herätyksen kaivot aukenevat ja Jumalan henki alkaa liikkua täällä Ylä-Savon ja koko Savon ja Suomen yllä Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että sinä voitelet nämä Herran tulen kantajat ja palvelijat, Herra, sinun henkesi voimalla ja tulella Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että sinä olet kutsunut ja me rukoilemme, että sinä kutsut Herra vielä lisää Herran työn tulen kantajia, Herran palvelijoita, jotka ovat valmiit maksamaan hinnan, ovat valmiit nöyrtymään ja etsimään vain Herran kasvoja Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että sinä siunaat Herra valtavalla rakkaudella ja voimalla näitä rakkaita Jeesuksen nimessä veressä. Halleluja. Ja Ville, jatka siitä ja Sirkku. Halleluja. Me kiitämme ja ylistämme Herra sinua jokaista, jonka sinä olet kutsunut ja jonka sinä olet myöskin lähettänyt tälle elopellolle. Herra, me rukoilemme nyt, että sinun henkesi tulee heidän kauttaan, Herra. Ja se, mikä on heistä kirjoitettu elämän kirjassa ja heidän hengellisessä DNAssaan, tulee tapahtumaan. Herra, sinä olet enemmän. Sinä olet enemmän kuin mikään muu. Sinä voit antaa enemmän. Herra, ihmeellinen on sinun armosi. Ihmeellinen on se, mitä sinä olet meissä. Herra, me pyydämme sitä kirkasta jokaiselle työntekijälle. Se perintö, joka heillä on sinulta. Ja se, mikä on kirjoitettu jo heihin, kun olet heidät jo aikojen alusta tuntenut ja valinnut, Herra. Tulkoon heidän valitsemisensa ja heidän lähettämisensä todelliseksi asiaksi ja tapahtukoon Jumalan valtakunnan eteenpäin meneminen voimallisesti nyt. Herra, näkyköön sinun kirkkaus sinun omissasi. Isä, sinä sanoit, että sinä haluat kirkastaa Herran Jeesuksen Kristuksen heissä. Halleluja, halleluja. Sinä haluat, että Jeesus näkyy nyt seurakunnissa. Sinä haluat, että kaupunki näkee Jeesuksen. Herra, me ylistämme sinua siitä, että näin tapahtuu täällä Iisalmessa. Nyt ensimmäisen kerran sammuneet silmät ja sokeutuneet silmät avautuvat näkemään hengessä. Me ylistämme sinua siitä, että kun sinä siunaat, niin siihen sisältyy niin paljon enemmän. Herra, sinä olet ennalleen asettaja. Sinä olet enemmän kuin ennalleen asettaja. Herra, sinä sanoit, että sinä et ole koskaan vielä nähnyt, mitä minä asetan ennalleen. Herra, me vapautamme sinun työsi. Vapautamme sinun työsi, sinun kirkkautesi. Jokaisessa vanhemmistoveljessä, jokaisessa työntekijässä, heidän perheissään myöskin. Herra, nosta perheet myöskin. Nosta perheet, herra. Asukoon, Herra, olkoon sinun läsnäolosi joka pappilassa. Olkoon sinun läsnäolosi jokaisessa työpaikassa myöskin. Herra, tule tähän kaupunkiin, Jeesuksen nimessä, halleluja. Herra, kiitos, me saamme siunata, Herra, kaikkia tässä, näitä työntekijöitä, vastuunkantaja. Herra, seurakuntaa johdetaan edestä päin, Herra. Herra, anna näiden työntekijöiden tehdä syvää kyntöä, Herra. Herra, kaikki, Herra, roskat, juurineen, nyt on puhdistuksen aika kyntää syvältä, juurineen irti, juurinen roskat irti, niin että saa istuttaa hyvään hedelmään. Kristuksen rakkaudella antamaan hedelmään, Herra. Sinun siemenesi, Herra, sinä annat ihmisten elämää, Herra, ja että sisarten ja veljen, Herra, kylmä vakkaseen. Herra, niin että se tuottaa hyvää sanon. Halleluja, mitä Herra teet. Rakas Jeesus, me siunaamme näitä kaikkia vastuunkantajia. Oi Herra, me tuomme heidät sinut eteesi tässä rukouksiin, Herra.
Kiitos siitä, että sinä olet voimallinen siunaamaan heidän työtään, Herra. Anna väkevä tulivoima, Herra, heidän sydämeensä. Me oikein rukoillaan, että oikein toi tuli saa syttyä heidän sydämissään. Kiitos siitä, että kun he palvelevat sanassa, sinä annat oikein sitä taivaallista voideltua sanaa, julistaa evankeliumia. Kiitos siitä, että sinä siunaa kaikissa näissä työmuodoissa, Herra. Nämä kaikki koulutyöt, nämä lapsityöt, nämä monet muut työmuodot. Me siunaamme, anna luovuutta niiden työtehtävien tekemiseen. Anna uutta, Herra. Lisää seurakuntien yhteistyötä, Herra. Ja kiitos siitä, että annat jokaiselle oikein väkevän Pyhän Hengen voiman niissä palvelutehtävissä, missä he toimivat. Ja kiitos siitä, että saamme julistaa herätystä näihin Ylä-Savon kuntiin, Herra, seurakuntiin. Jeesuksen nimessä, syttyköön tuli oikein Pyhässä Hengessä ja voimassa. Me julistamme verenvoimaa, ristiin täytettyä työtä näiden vastuunkantajien ylle, seurakuntien ylle. Saako Jumala oikein voimallisesti toimia, täyttää Pyhällä Hengellä, Jeesus. Me kiitämme ja ylistämme ja julistamme Jeesusta Kristusta näiden seurakuntien elämään, Herra. Me julistamme hänen voittovoimaansa ja hänen valtasuuruuttaan ja kirkkauttaan. Saakoon oikein kirkkaus vallata nämä seurakunnat, Herra, ja nämä vastuunkantajat. Me siunaamme heitä näissä taisteluissa, missä he ovat olleet. Monta kertaa sinne eturintamassa sielunvihollisten hyökkäysten kohteena. Me rukoilemme oikein Jeesuksen veri- ja tulimurin suojaa, Herra. Oikein taivaallisten sotajoukkojen suojaa heille, Herra. Kiitos siitä, että sinä varjelet ja ohjaat ja johdat heitä. Ja kiitos, että saavat kulkea voittosaatossa Jeesuksessa Kristuksessa. Halleluja, halleluja. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Menkää, Herra on teidän kanssanne. Julistakaa väkevää evankeliumia. Aamen. Kiitos Jeesukselle. Halleluja. Halleluja. Tässä kun ollaan rukouksen hengessä, niin rukoillaan tuli tämmöinen hätärukouspyyntö Ruandasta, Afrikasta, Ruandasta esirukouspyyntö. Siellä on kirkko eli temppeli ollut suljettuna 2 kuukautta. Emme ole päässeet rukoilemaan. Ebola-kaltainen epidemia jyllää. Tervehdys kaikille. Muistakaa rukouksin. Herra siunaa Ruandan uskovia. Siellä on herätystä Itä-Afrikassa. Sinne on pyydetty myöskin meitä ja me lähetämme sinne apua. Mutta Herra, kiitos, että sinä Herra, voit sammuttaa nyt tämän Ebola-epidemian, mikä siellä jyllää Herran nimessä. Kiitos Jeesus. Sinä voit, Herra, sammuttaa tämän vihollisen hyökkäyksen Jeesuksen nimessä, että ihmiset ei kuole ennen aikoja, vaan pelastuvat ja palvelevat elävää Jumala Jeesuksen nimessä. Kiitos, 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 Herra. Kosketa Pyhän Hengen voimalla Jeesuksen nimessä veressä. Halleluja. Kiitos, kiitos, Jeesus. Halleluja. Ja täällä on paljon rukousaiheita. Ja te hyvät TV-katsojat voitte lähettää rukousta. Kiitosaiheita. Ruudussa näkyy nämä tiedot. Ja me rukoilemme, jos ei kaikkia keritä suorassa lähetyksessä, niin me rukoillaan tämän jälkeen. Meillä on rukousryhmä ja lähetämme eri ihmisille rukoiltavaksi näitä rukousasioita. Jeesuksen nimessä rukous muuttaa maailmaa. Rukous liikuttaa Isän kättä ja silloin alkaa tapahtua jotain voimallista. Halleluja, halleluja. Ja Herra jokaiselle henkilökohtaisesti opettaa, mitä rukoilla ja miten rukoilla ja milloin rukoilla. Ja Pyhä Henki on se opas. Pyhä Henki rukoilee ja rukoilkaa teillä kielillä puhumisen lahja, rukoilkaa kielillä. Rukoilkaa Raamattua myöskin. Ja Pyhä Henki opettaa meitä rukoilemaan Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Se on tosi tärkeää Jeesuksen nimessä. Mutta nyt mennään eteenpäin tässä kokouksessa. Pyydän Raimo Tikka tänne kertomaan meille vähän tästä. Tästä ylistysryhmä voi tulla jo paikalle.
me annamme uhrilahjan Herralle. Herra, siunatkoon jokaista iloista antajaa. Ja nyt sulla on vähän tarkempaa tietoa. Joo. Tervetuloa Pohjanmaalta tänne, Iisalmeen. Kiitoksia, on ilo olla, on etuoikeus olla täällä rukouskonferenssissa. Tuossa aamulla vähän mietin, kun Jorma antoi jopa 2 tuntia aikaa miettiä, mitä tässä sanotaan, niin mitä mä kerron, mutta tuli ajatus, että kerropa vähän, mitä oot nähnyt. Kerropa vähän, mitä oot kokenut. No minäpä kerron. Me ollaan saatu kiertää Suomeen 10 eri paikkakunnilla rukoilla jokaisen paikkakunnan puolesta. Me ollaan rukoiltu jokaisen paikkakunnan päättäjän puolesta. Jokaisen Suomen päättäjien puolesta. Eilen kuultiin hienosti, kun Martti pyysi anteeksi Suomen puolesta. Me ollaan pyydetty anteeksi Suomen puolesta. Jokaisen päättäjien puolesta. Näissä kokouksissa mä oon nähnyt, kun Jumala täyttää pyhällä hengellä satoja ihmisiä. Satoja ihmisiä. Mä voin sanoa, että 100 ihmiset ovat saaneet avun sielunhoidon kautta. 100 ihmisiä. Herra on kohdannut pyhän henkensä ja apunsa kautta. Ihmiset ovat lähteneet vapautettuina Jumalan hengen ansiosta. Me ollaan tarjottu ruokaa näissä konferensseissa ilmaiseksi 1000 ihmisille. 1000 ihmisille. Me ollaan saatu pitää väkeviä evankelistoja vieraina ympäri maailmaa. Me ollaan saatu tukea lähetystyötä ympäri maailmaa näissä konferensseissa. Ja tiedättekö, me ollaan saatu pitää rukousviikkoja Suomen puolesta. Ollaan rukoiltu viikkotolkulla. Monet ovat paastoneet viikkoja, huutaneet Herran puoleen Suomen puolesta. Tämmöistä mä oon nähnyt. Tämmöisessä mä osaan olla mukana. Ja mitä kaikkea vielä TV7 kautta Jumala on pystynyt tekemään ja välittämään 1000 ihmisille ympäri maailmaa. Sitä siunausta, sitä pyhän hengen siunausta, joka tulee Jumalan sanan kautta jokaisen sydämeen. Ja ystävä, teet hyvin, jos haluat olla tukemassa tätä työtä. Sä näet siellä varmasti te, jotka TV7 kautta tätä katsotte, näette siellä näyttöruuduilla tuon numeron, minkä kautta te voitte olla tukemassa tätä työtä. Kulut tästä työstä, mitkä aiheutuu tästä Valtakunta rukoilee -työstä, menee osa sinne, osa TV7:lle. Jos jää vielä siitä jotain yli, se menee Israelin työhön ja sitten Saavuttamattomat kansat Indonesiassa. Me halutaan olla viemässä evankeliumia ympäri maailmaa. Mä haluan lukea vielä tähän loppuun semmoisen yhden Raamatun kohdan täältä Hebrealaiskirjan 13. luvusta. Jakeesta 15. Uhratkaamme siis hänen kauttaan alati Jumalalle kiitosuhria. Niiden huulten hedelmää, jotka tunnustavat hänen nimeään. Älkää unohtako tehdä hyvää ja jakaa omastanne, sillä sellaisiin uhreihin Jumala mielistyy. Me keräämme täällä paikan päällä nyt uhrin ja sinä ystävä, joka siellä TV7 kautta seuraat tätä, voit lahjoittaa tuossa alla oleviin 5 numeroiden kautta tätä työtä tukiakseen ja me jatkamme tätä työtä. Yksi päätöslauselma kaiken tämän jälkeen. Ilman Jumalaa tämä on täysin mahdotonta. Aamen. Kiitos. Aamen. Otetaan seuraavaksi tämmöinen laulu. Sioni tähden, en voi olla hiljaa. Eli me muistetaan, mistä me on meidän uskon juuret ja mihin päin Jumala on nyt viemässä myös sitä suunnitelmaa. Sioniin päin. Korttiuhraus on tuolla takaosassa. Amen. Täällä on kätisuhraus. Noustaan ylös ja kiitetään ja julistetaan tätä tämän laulun sanomaa. Sionin tähden en voi olla hiljaa, vuoksi Jerusalemin vaieta en voi. Thank you.
jatketaan ylistystä, mutta siunataan tämä uhrilaho ja vanhemmistu veli Petri. Kiitos Herra, että kullat ja hopeat ovat sinun, Herra. Kiitos siitä, että me saamme antaa omastamme ja Herra, saamme siunata nämä varat niin, että Herra, ne kantavat Herra niihin tarpeisiin, Herra, mihin niitä on tarvitaan, Jeesus, tänä päivänä, Herra, ja tulevina päivinä. Kiitos siitä, että me saamme antaa omastamme ja Herra, sinä annat siunauksen sille. Herra, annat siunauksen myös meille. Herra, ketään et jätä, Herra, vaille sitä siunausta, vaan tarvitset, Herra, kantaa ja siunata jokaista meitä. Herra, kiitos, saamme siunata tätä työtä, mitä näilläkin varoilla tehdään Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Jatketaan ylistystä, sillä kaikki hyvä tulee ylhäältä valkeuksien isältä. Aamen. Julistetaan ja juhlitaan Jeesuksen kallista työtä ristillä. Jeesus Kristus on Herra. Yksin Jeesus Kristus on Herra. Hän on. Maksoit koko ihmiskunnasta, sun puhdas veresi vuoti, Herra, sun pään haavoista, sun käsien haavoista, Herra, sun kyljestäsi, Jeesus, sun jaloistasi vuosi veri, puhdas veri, syyttömänä sinua lyötiin. Oo, Jeesus, palvomme sinun kärsimyksesi uhria, Jeesus. Palvomme sinua, Jeesus. Palvomme sinua, Herra. Kiitos, mitä teit. Kiitos, et väistänyt yhtäkään ruoskan iskua meidän vuoksi, Jeesus. Sä ajattelit minua, sä ajattelit meitä, Jeesus. Ajattelit meitä vuosituhansien taakse, Jeesus. Sä ajattelit minua, sä ajattelit meitä, suomalaisia, Herra. Jeesus, siksi palvomme sinua, Jeesus, kiitämme sinua, Herra. Palvo hetki Jeesusta, ajattele hänen verihaavoja, ajattele hänen roikkumista siellä ristillä.
Kuinka monet olette kohdannut Herran tässä konferenssissa tai kokeneet jotakin Jumalan kosketusta Jeesuksen nimessä? Eilen illalla rukoiltiin täällä myöhään ja monet sai täyttyä pyhällä hengellä ja kokea uudistuksen ja vapautuksen. Ja onko sairaita parantunut? Halleluja. Joo, ainakin tuolla suunnalla on ja jollakin oli selkä parantunut. Ja Herra parantaa sairaita, mutta hän koskettaa meidän koko olemus Jeesuksen nimessä. Kiitos ryhmälle ja jatketaan sitten vielä musiikkia ehtoollisen yhteydessä rukousta. Nyt mä pyydän Miriam Rivers, tervetuloa tänne. Hän tulee toiselta puolelta maapalloa Australiasta. Tervetuloa tähän meidän konferenssiin. Tässä piti olla Marja Kallio, mutta hän oli estynyt tulemasta. Ja me siunaamme Betania kotia, joka on tehnyt valtavaa uranuurtavaa työtä tässä maassa. Siunaa Marja Kallio ja Tapio, siunaa kaikkia Betania kodin henkilökuntaa. Kiitos Herra, että sinä olet heidän kanssaan. Kiitos, että kosketat voimallisesti. Kiitos, että annat siunauksen sateet sinne, vaikka et päässyt tänne. Mutta Herra, sinä olet sama siellä. Sinä olet antava voimallisen siunauksen Betania kodin ylle Herran nimessä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Anna syntyä lisää tämmöisiä sieluhoitokeskuksia tähän maahan. Kiitos Herra, että sinä haluat vapauttaa sielut ja pelastaa Jeesuksen nimessä ja vedessä. Halleluja. Ja nyt Miriam Rivers, Jumala lähetti sut syyskuuksi Suomeen. Ihan oikea kuukausi. Siksi olet täällä. Ole hyvä. Kiitos. Ja siunausta teille. Mulla on tämmöinen, jos ihmettelet, että mikä se tommonen rätti on tuossa kaulassa, niin mä voin vähän esitellä tätä, että täällä on tarkoitus tällekin. Että kun me puhutaan siitä, että maailman äärestä, niin me ollaan siellä toisessa maailman ääressä. Että mä oon ollut täällä Salomon saarilla 96-luvulta, Jumala kutsui sinne lähetystyöhön ja siellä ollaan käyty. Ja tämä on se Salomon saaren lippu. Ja mä en tule Jormallekaan näyttänyt, että katot mikä värit tässä on. Huomaatko siinä nurkassa, hän lukee Salomon saari. Niin mitkä värit siinä on? Tässä. Samat kuin Saamen lipus. Ja sitten vielä kaikkien huippu tässä keskellä on tämmöinen ympyrä, missä on nämä Salomon värit. Joo, siinä. Ihan kuin Herra tahallaan tuonut tämmöisenkin kankaan tänne sitten näytettäväksi. Niin mä toin ihan tahallaan tämän tullessani, että tiedätkö juuri nytten Salomon saarilta katsoo ihmiset tätä lähetystä, vaikka ne ei ymmärrä mitään. Mutta ei kokee sen pyhän hengen voitelun. No niin, siinä on. Ne on nyt tässä mun mukana. Ja sitten tässä mun kaulassa roikkuu tämmöinen erikoinen Salomon saarilta tämmöinen koru. Ja tämä koru on tehty semmoisesta simpukan paloista. Ja kuule, se on kovan työn takana. Ne rikkuu semmoisia simpukoita pieniksi palasiksi. Ja sitten semmoisella käsiporalla nämä vanhat mummot tekee niihin pieniin paloihin reijän. Ja sitten ne hioo semmoisessa kiveen, ne laittaa narun läpi ja kivessä ne hioo sitten ne pyöreiksi. Ja ne tekee tämmöistä simpukkanarua. Ja siellä on, siinä saarella on semmoinen, että ne tekee semmoisia simpukkanaruja, semmoisia isoja, pitkiä. Ja siitä tulee maksetaan morsiusmaksu. Ja se on, jos sä oot oikein arvokas morsia, niitä on 20 isoa letkaa, semmosia, oikein semmosia pinoja sitä simpukkarahaa. Että ne on niinku tästä tonne pianon saakka. Niin pitkiä. Ja ne on painavia. Ja niillä on tämmönen. Mutta mulla on tää kaulassa tänä päivänä. Sen takia, että mä edustan heidän rakkautta teitä kohtaan. Ja myös sen, että kaikista suurin morsiusmaksu on maksettu ristillä. Jeesuskin maksoi morsiusmaksun. Amen. Niin nyt mä vähän vaihan kieltä sekundiksi. I want to thank you for welcoming me here. I've come from Australia, Brisbane. And God has sent me here for the month of September. Milla, thank you, Mufala, everyone, for welcome, Mufala. God sent me come from land of Solomon Island and Australia. For him, God wants something for telling you, Father. Love blow him strong for you, Father, and by fire blow him fall down.
So me like take him love, more greeting, but everyone from Solomon Island for come for you, Father. Amen. Siinä on nyt kahdella kielellä heitetty siunausta teidän niskaan. Ottakaa vastaan. Mä koin, mulla on paljon sydämellä. Ja mä viime yönä en oikeastaan nukkunut. Ja tässä on kuule hyvä asia, kuule, minkä takia en nukkunut. Mä oon kuule oikein iloinen tästä. Että kohta mennään siihen. Mutta ihan ensiksi mä haluan kertoa vähän tätä mun tarinaa. Mä koin, että Herra sanoi, kerro vähän sen. Mä olin Australiassa, mä olin hyvin aktiivinen siellä seurakunnan työssä. Me ensiksi oltiin helluntai-seurakunnassa, oltiin paljon suomalaisessa. Ja sitten me mentiin myös kieliseen, niin kuin englanninkieliseen seurakuntaan, kun siellä, niin kuin Herra sanoi, että siellä kasvetaan vähän nopeammin. Että anteeksi nyt vaan, älkää loukkaattu, mutta totuus oli näin. Että siellä parantui paljon ihmisiä ja hengenlahjat toimi oikein vetävästi. Että me käytiin kummassakin. Että me rakastettiin tätä Suomen kansaa ja niitä juuria. Ja jos ette tiedä, niin mä oon 6-vuotiaana lähtenyt Suomesta Australian mun vanhempien mukana. He menivät töihin sinne. Ja me asuttiin siellä ja 45 vuoden päästä Herra lähetti mut takas tänne. Ja siinä viikossa, kun mä tulin tänne, Jumala antoi profeetia, joka oli täällä, rupesi puhumaan mun yli, että Jumala on valinnut sinua tekemään syvää työtä Suomen kansan keskellä. Ja tiedätkö, mä ajattelin, että mä tuun tänne piiloon. Että mä en sano kenellekään mitään, että mä oon lähetyssaarnaaja. En sano kenellekään mitään, että Jumala mua käyttää. Mutta eihän sitä pitkään piilossa oltu. Kun Herra laittaa jotain meidän sisälle. Ja joskus me ollaan hirveän itsekkäitä. Ja se siunaus, mikä on sinun sisällä, kuule, se ei ole sinulle. Se on niin kuin sulla olisi iso kattila ruokaa ja sä sitä itselle siellä pietät siellä kotona, että täällä on nyt mun kattila ruokaa. Oon vaan nälkäinen siellä, että mulla on nyt kattilallinen. Ja se ei haittaa, onko sulla yksi pieni siunaus vai 1000 siunausta, mutta se on jollekin. Ja mä oon profeetta kutsulta, Jumala tän on julkaissut. Ja profeetan tehtävä ei ole vaan profetoja. Mutta profeetan tehtävä on käskeä sinun kuulemaan Jumalan äänen ja toimimaan sen mukaan. Profeetta kouluttaa Jumalan työläisiä profeettalliseen elämäntapaan. Amen. No, nyt mennään äkkiä, tehdään semmoinen äkkipika, juoksu sinne taaksepäin. Mä olin Australiassa aktiivinen kirkossa ja yksi päivä meidän pappi puhui semmoisen puheen, että oli Aadamilla 2 poikaa. Ja yksi antoi sen, minkä Jumala pyysi. Ja toinen antoi sen, mitä se halusi ja mikä hänen mielestä hyvää oli. Ja tämä on vähän niin kuin tämä Martta ja tämä Maria. Martta touhusi sitä, mikä hänen mielestä hyvää oli. Ja Maria katsoi, mikä oli parasta Herran edessä. Ja mä koin, että mä olin seurakunnassa niin aktiivinen joka puolella. Mutta mä en ollut ikinä pysähtynyt kysymään Herralta, että mikä on sinun kutsu mun elämään. Eikö se Raamatussa sano, että minä tiedän se suunnitelma, mikä minulla on? Ja sitten kuitenkin, vaikka me tiedetään, että Raamatussa lukee, että Herralla on suunnitelma, niin me keksitään se oma suunnitelma. Ja tehdään sitä parasta ja tehdään sitä hyvää suunnitelmaa. Mutta Jumalalla on valmiina jo suunnitelma. Että kuule, tässä on jotain ylpeyttä. Että me luullaan, että me osataan itse keksiä se Jumalan suunnitelma meidän elämään. Joo, mutta Raamatussa on niin. Mutta Jumala sanoo, että hän on kirjoittanut sinusta taivaasiin jotain. Suunnitelma, joka on hänen sydämeltä. Sinä olet rakkauden lapsi. Sinä et ole syntynyt sinun isästä ja äitistä. Sinä olet syntynyt Jumalan ja Jeesuksen ja Pyhän Hengen ajatuksista. Ja hänen rakkaudessa sinut muodotettiin. Ja sitten hän laittoi sinut sinun äitin sisälle. Ja se ei haittaa, vaikka sä olisit raiskauden tai tämmöisen jonkun virheen tulema. Mutta Jumala sinut loi. Mä haluan rikkoa kaikki valheet. Että ai haittaa mihin kansaan, ootko romaani vai ootko suomalainen vai ruotsalainen vai aussilainen, niin kuule Jumala sinut loi. Ei ole toista luojaa. Et jätä pois kaikki valheet, jotka sanoisivat, että sinä olet aliarvoinen. Tai sinä olet vähempi kuin joku muu. Tämä syntyy saatanasta ja ihmisestä, ei Jumalasta. Sinä olet rakkaudessa
muodistettu ja rakkaudessa suunniteltu ja rakkaudessa lähetetty. Ja vaikka olisi ollut rikkinäistä, niin tämä rakkaus kutsuu sinua. Mä olin pitkään tiennyt tämmöisen raamatun paikkaan, että sinä olet rakastanut meidät iankaikkisella rakkaudella. Tiedätkö tämmöisen raamatun paikan? Ja mä sitä ajattelin ja mietiskelin aina, että on tämä mahtavaa, että iankaikkisella rakkaudella hän rakastaa meitä. Mutta sitten yksi päivä Jumala sanoi, että lue vähän eteenpäin. Tiedätkö, joskus me otetaan se pieni pätkä ja se on sitten, mutta joskus meidän pitäisi lukea vähän koko luku vaikka. Ja kuule, mä luin tämän seuraavan jaen. Ja siinä sanoo, että herkkyydellä tai rakkauden, tämmöisellä herkkyydellä sinä vedät meidät. Tässä ei vaan ollut teoria, että Jumala meitä rakastaa, mutta tämän teorian perusteella Jumala teki jotain. Hän rupesi vetämään meitä sen loving kindness, sen rakkauden armosta ja herkkyydestä. Hän vetää meitä hänen lähelle. Eikö tämä ole ihanaa? Ja tämä ei ole vaan kuule uskomattomille. Tämä on uskovaisillekin. Niin kuin monta kertaa me luetaan, joo, Jeesus koputtaa ovelle. Ja mä ajattelen, joo, noille luopioille ja noille. Ei, kun se koputtaa uskovaisen ovelle. Tämä oli kirjoitettu seurakunnalle, että mä koputan. Miksi sen pitää koputtaa? Kun emme joka nurkkaan sitä vielä päästetty. Eikö ole näin? Joskus on joku viha siellä kiehuu vielä ja sinne ei ole päästetty. Se on mun viha. Mä oon uskossa. Kaikki on hyvin. Eikä ole. Tiedätkö, niin kuin Raamatussa sanoo näin, että jos tunnustat suullasi ja uskot sydämellä, niin sinä pelastut. Eikö ole? Mutta sitten Paavali sanoo, että kävelkää tämän kutsun arvoisena. Laittakaa pois valheet ja vihat. Että kuule, sit se työ alkaa. Sitten kun ruvetaan tätä lihaa ristiin naulaamaan, sitten kun ollaan jo uskossa, ei se kaikki siinä kuule ristijuurella tapahdu. Pitihän se Jeesuksen nuhdella niitä opetuslapsia, kun ne kävi riitelemään. Niin, mutta niitähän, ne oli Jeesuksen kanssa. Niin oli, mutta liha siellä vielä kuule riivassa. Ja kuule, se on sama sulle ja mulla, että ei se tarkoita, että sä et ole uskossa, jos se liha siellä vähän pyörii. Paavalikin sanoi, että mä päivittäin sodin tätä lihaa vastaan. Eikö se ole totta? No niin, takaisin sinne tarinaan. Niin Adamilla oli kaksi poikaa. Ja mä huomasin tässä tämän puheen aikana, että mulle tuli semmoinen pyhän hengen kysymys, että Mirjam, ootko sä kysynyt herralta, että mikä sinun tehtävä on? Mä ajattelin, kuule, en oo kysynyt. Mä ajattelin, nyt alkaa. Ja mä sanoin herralle, kuule, että vaikka ottaisi minuutin, tai tunnin, tai päivän, tai kuukauden, tai vuoden, niin minä kysyn niin kauan, kun sä vastaat. Ja kuule, me joskus pelätään sitä, että mutta kun mä en kuule sitä Herran ääntä, voi minä mato suomalainen. Mitä nauratte? Onko tuo niinku tunnustuksen naurua vähän se? Mutta tiedätkö, tämä on kanssa tämmöinen saatanan valhe. Eihän se Raamatussa ikinä sanonut, että paimen odottaa, että lampaat kuulee. Se paimen hoitaa ne lampaat. Vaikka sä oot vähän puupää, tai kivipää, tai kokonaspää, tai kalliopää, niin kuule Jumala sut loi. Ja se on semmoinen hyvä uutinen, että Jumala pystyy sinulle puhumaan. Ja mä oon kuule, Jumala sanoi mulle hyvin suoraan näin kerran, että elä luota siihen, että sun korvat on hyvät, ja sä pystyt kuulemaan. Elä luota siihen. Mutta luota siihen, että sinun isän ääni pystyy tulemaan läpi sinun luo. Eikö se ole ihan eri asia? Isän ääni pystyy tulemaan sinun ajatuksiin, sinun sydämeen, sinun tilanteeseen. Isä rakastaa sinua niin täydellisesti, että se kyllä sanoo sulle niin monta kertaa, että kuulet. Ja mä oon joskus ihan rukoillut tälle, että Herra, sano vaikka 10 kertaa tai huuda, jos mä en muuten kuule. Kun kuitenkin meillä suurin osa, meillä on semmoinen tahto, että me haluttaisiin tietää, että mitä se isä sanoo. Eikö se ole näin? Niin luotetaan tästä päivästä eteenpäin, että isä on puhumassa ja isä auta nämä korvat aukeamaan ja tämä sydän pehmenemään. Johan, näin on. Niin kuule, mä rukoin, että Herra, mikä sun tahto on? Ja mä 3 päivää, ja se ei ollut semmoista aamusta iltaan, oi Herra, anna, mutta mä ihan ajattelin, no, tämä on Herran asia, sen pitää kertoa mulle.
No mä tein tiskiä, Herra, mikä on sun suunnitelma? Ei tullut mitään, antaa olla. Menin laittaa pyykkiä, Herra, mikä on sun suunnitelma? Ei tullut mitään. 3 päivän päästä tuli niin selvästi. Minä olen kutsunut sinut menemään maailman kansoihin. Ja siinä tuli semmoinen, niin kuin, joskus Jumala puhuu yhden lauseen, niin siinä tulee 10 eri asiaa, kuule samalla, kuule putoo tonne noin. Ja mä tiesin, että tässä minä perheen kanssa, kuule lähetään reissuun. No, jos olet viisas, niin et sä siinä sekunnissa hyppää lentokoneeseen. Sitten jos on viisas, niin vähän niin kuin nöyrtyy taas ja sanoo, että no Herra, minne sitä mennään ja milloinka? Niin mä rupesin rukoilemaan, että Herra, valmista meidät ja aukaise ovet. Mä hyväksyn tämän kutsun, että mennä pitää. Ja tosissaan oli ollut semmoinen lähetyshalu koko elämän. Mutta Jumala nyt kun puhuu, niin sillä oli autoriteetti ja voima. Ja ne ovet piti totella Jumalan ääntä. Aamen. Jos mä itse yritän aukasta, niin siinä omalla voimalla sitten niitä riuhtuun. Ja toinen voi yrittää sulkea. Ja... Mutta kun Jumala lähettää, niin siinä ei mikään seiso sua vastaan. Ja kuule, mä rukoilin tosissaan, että valmista meidät ja aukaise ovet. 2 viikon sisällä meillä tuli Salomonsaarilta, tuli porukka sinne konferenssiin. Ja meillä oli semmoinen avoin koti, että sinne voi tulla olemaan yötä, jos ei ole paikkaa. Ja nämä pastorin vaimot käveli ovesta sisään ja kävi itkemään, kun ne jutteli vähän aikaa meidän kanssa. Ja ne sanoi, että Mirjam, sinä olet rukousvastaus. Me ollaan rukoiltu, että joku, jolla on näitä voiteluita, näitä armolahjoja, voisi tulla auttamaan meitä ja kouluttamaan meitä. 2 viikon sisällä. Ja ajattelin, kuinka monta vuotta mä olin tuhlannut siinä touhussa ja Martan kiireydessä ja minä nyt teen Herralle. Niin mä kehoitan teitä, että ei haittaa iästä. Mutta muistakaa kysyä Herralta, että mikä on se sun tehtävä. Johan. No niin. Sitten me käytiin siellä, oltiin 10 päivää oltu. Ja me mentiin sitten sinne, ne kutsui mut sinne yhteen naisten konferenssiin. Tämä oli niin kuin toinen reissu, mutta me oltiin 10 päivää oltu aikaisemmin. Ja ne kutsui sinne semmoisen naisten konferenssiin, ja se oli 20 eri seurakuntaa. Ja tämä on hirveän tärkeä tämä tarina. Jos teidän, ootteko te valmiita, että Jumalan sana tulee teille? Entäs jos Jumalan sana on miekka ja se vähän leikkaa? Ootteko siihen valmiita? Jumalan sana voi lohduttaa, ootteko siihen valmiita? Jumalan sana voi vahvistaa. Ootteko valmiita? Mutta entäs jos se leikkaa? Niin se Raamattu sanoo, että se miekka on vähän semmoinen. Mutta se tekee hyvää. Jos se leikkaa, niin se leikkaa sen takia, että päästään vapaaksi. Ei Jumala ikinä leikkaa sen takia, että se tuomitsisi meitä. Amen. Halleluja. Niin sinne mentiin ja sitten 10 päivää olin ollut aikaisemmin ja sitten mä tulin sinne. Ja meillä oli ensiksi, kun se oli naisten konferenssi. Ja siellä oli 22 seurakuntaa ja niitä oli joka rotusta, joka laatusta, joka nurkasta, jokalaista ajatus, mielipidettä. Siellä oli esimerkiksi katolikkia ja anglikaania ja luterilaista ja presbyterian ja baptistia ja helluntalaista. Siellä oli kaikki. Ja ne oli ollut, nämä naiset oli ollut niin kuin rukouspiirinä, ne oli yhdessä siellä. Mutta tiedätkö, me voi olla saman katon alla. Ja meidän, kun me kotiin mennään, niin me ei olla oikein samalla puolella, me ollaan vähän vastaankin. Niin ne kutsu ensiksi tänne rukousryhmään ennen tätä konferenssia. Ja mulle oli tapahtunut silleen, että tänne rukousryhmään tullessa mä olin tulossa laivassa lähetysmatkalta. Ja siellä oli semmoinen hyvin villi poika, tai niitä oli 2. Ja nämä pojat oli sitten puhunut pahaa niille tytöille, jotka oli sinne meidän lähetysryhmässä. Ja saaren kulttuuri on vähän semmoinen, että jos puhut pahaa mun siskosta, niin mä annan sulle turpi. Et siellä kuule veljet kostaa. Et siellä on varovainen ja varsinkin tältä saarelta, jos tässä morsius maksuu, niin kuule sieltä tulee kuule porukalla oikein sanoa, että mitä sä meidän siskolle juttelit. Niin kuule, täällä oli 2 tämmöistä tuhmaa poikaa. Ja ne oli jutellut sitten rumia näille mun tytöille, jotka oli tässä ryhmässä. Ja nämä tytöt tuli sitten niin kiukkuisena, että nytten, kun siinä oli poikia siinä ryhmässä kanssa. Nyt pojat mennään antamaan niille kuule tuberapinaa, että ne puhuu meille näin ja näin. Ja ne pojat oli valmiita tietysti, kun se on niitä kulttuuria, että nyt mennään puolustamaan näitä siskoja. Ja mä sanoin, me ollaan lähetysmatkalla. Että ei tämä varmaan hyvälle näytä. Että jos uutisissa on, että lähetysryhmä...
mukiloi pari poikaa siellä laivassa. Niin mä ajattelin, että ei tämä varmaan hyvältä näytä. Ja koen jotenkin, että ei se Jeesuskaan ollut samaa mieltä. Eikö näin ole? Niin kuule, mä sitten siinä sanoin, että olkaapas nyt hiljaa hetki, kysytään Herralta, mitä tehdään. Ja mä kysyin Herralta, niin sanoin, ota sun valokuva-albumi ja mene niiden poikien luo. No mä otin tämän valokuva-albumin ja mä menin tähän poikien luo ja mä sanoin, että nyt tehkää tilaa siihen keskelle. Ne istu siinä niin kuin seinää vasten siinä laivassa. Mä tehkää tilaa siihen keskelle, mä tuun siihen istumaan. Ne kattoo, silmät pyöräntä, mitä tää valkoinen nainen tulee tähän meidän keskelle istumaan. Ja mä istain siihen, mä rupein vaan näyttämään näitä mun valokuvia tästä albumista. Siinä oli mun perhettä ja johonkin raamattukouluun oli mennyt opettamaan ja tämmöistä kaikkea. Ja siinä oli kuvatkin, me oltiin pahassa kolarissa ja Jumala paranti mut, niin näitäkin mä sinne näyttelin. Ja kuule, en päässyt kuin puoleen väliin, niin pysähy, stop, stop, stop. Jaakoppi oli tällä puolella. Stop. Sano, mitä? Oh, mun pitää antaa mun elämä Herralle just nyt. Että ei se aina silleen mene, kun me ajatellaan, että me oikein Jumalan sanalla pommataan niitä, niin kyllä ne sitten siitä tekee parannuksen. Kuule, pyhällä hengellä on omat konstit. Niin eikö ollut jännä? Niin tämä poika oli niin jälkeen, se toinen ei antautunut. Mutta oli ne kiltisti sen jälkeen. Kun niillä ei ole sitä yhteisvoimaa tietysti enää. Niin kuule, tämä Jaakob oli niin nälkäinen, että se kysyi ennen kuin laiva pääsi satamaan, että olisiko yhtään mahdollista, että mä voisin seurata sua, että mä voisin niin kuin oppia enemmän. No mä kysyin tältä pariskunnalta, jonka paikalla mä olin, ja siellä oli paljon muitakin nuoria, että saako tämä villi Jaakoppi tulla sinne meidän mukaan? Niin sanoi, saa. Ja silloin oli kuule semmoiset rikkinäiset farkut ja korvikset roikkuu ja tukkapörrötti ja sitten oli semmoinen kangas tässä. Se oli kuule semmoinen vähän villin näköinen poika. Ja en tiedä, oliko se kovin usein käynyt suihkussa, mutta kuitenkin. Ja kuule sitten, oliko se seuraavana päivänä, mulla oli tämä kokous sitten näiden pastoreiden vaimojen luona. Ja olisikohan niitä ollut parikymmentä tässä pienessä huoneessa ja ne oli niinku rukoilemassa tämmöistä yhteisrukosta. Ja mä koin, että nyt Herralla on asia. Mä sanoin, Jaakob, tulepas mun mukaan. Mennään tuonne naisten kokouksiin. Kuvittelen nyt vähän semmoiset rikkinäiset farkut ja tukka repsottaa ja korvikset ja kangas tässä tiukkana. Gangsteri oikein nyt lähtee sinne mukaan. Ja mä koin, mä sanoin sille tämmöistä neuvoa, että kuule, kun mennään sinne ja ne ylistää. Ylistetään koko sydämellä Johan. Että unohan ne ihmiset, elä edes kato niitä. Että me ollaan niin kuin Jeesuksen lähettiläitä ja Jeesukselle me lauletaan, ei niille ihmisille. No me kahdestaan siinä oltiin niin omassa maailmassa sitten, että kiitos Jeesus kaikesta. Me lauletiin siinä ja kyllä mä välillä vilkasin, että minkälaiset ilmeet sieltä tuli. Mutta eihän me olla fariseuksia ja eihän me tuomita ihmisiä ulkopuolisesti. Ei ollenkaan, ei varsinkaan suomalaiset. Kuule, se on semmoinen asia, että me hyvin helposti voimme olla herätyksen esteenä. Jos me ei pyydetä, että Jumala puhdistaa meidän silmät. Jos me riipumme näissä uskonnollisissa arvosteluissa, me hyvin äkkiä tullaan fariseuksi, joka vastustaa pyhän hengen työtä. Ja antakoon Herra meille kaikille anteeksi. Mä oon ollut pastorin paikalla ja mä oon ollut monessa muussa, mutta minä en tätä titteliä halua. Mä haluan läheisyyden Jumalan kanssa. Ja jos tämä mun työ estää tätä läheisyyttä, niin työ saa mennä ristille ja minä otan Jeesuksen. Ei se Jeesus tule työläistä hakemaan. Se tulee hakemaan morsianta, joka rakastaa häntä. Jos et ole vielä oppinut tätä rakkautta, niin sulle tarjotaan. Hän rakkaudella ja lempeydellä vetää sinua. Ja hän sanoo, että minun rakas on minun ja minä olen sun. Ja tiedätkö, tätä pitää pyytää. Siellä korin, me hyvin paljon äkkiä annan niitä armolahjoja. Mutta eikö siinä sano, että armolahjoja pitää pyytää, mutta rakkauden perästä pitää juosta. Ootko juossut viime aikoina?
Ootko pyytänyt Jumalalta lisää rakkautta? Mä kiitän Herraa sitä viisaudesta, että se välillä aina muistuttaa mua, että pyydäpäs lisää rakkautta. Pyydä lisää voitelua. Pyydä lisää ajallista Jumalan sanaa. Ei semmoista, mitä me silloin 10 vuotta sitten jurnattiin ja vieläkin jurnataan. Kysy Jumalalta elävää mannaa taivaasta, elävää sanaa tähälle hetkelle, jota ne ihmiset tarvii. Amen. No niin, tarina jatkuu. Niitä mennään aina tämmöisen puskan ympäri ja marjapensaan ympäri. Kuule, eikö se ole jännä, että Marjan piti puhua ja nyt puhuu Mirja. Ja eikö se hebreaksi Mirjam on Marja? Ja Marja tarkoittaa voideltu. Ja Mirjam tarkoittaa myöty Yahweh. Se ylistysuhri Yahweh, meidän Jumalalle. Että Jumala tuo nytten jotain ylistysjuhlia, semmoista ylistystä teidän sydämistä, semmoista ylistyksen tuoksua hänen luoksensa. Kun teidän sydämet sulaa tähän Jumalan rakkauteen. Amen. No niin, eteenpäin. No me oltiin Jaakobin kanssa tässä, kuule, tässä naisten kokouksessa. Ja mä huomasin, että ne toiset katsoi vähän pitkään. Ja sitä, tiedätkö, naamasta jo näkee. Kyllä minäkin näen, jos ette musta tykkää. Mutta mulla on kuule yksi semmoinen kehoitus teille, että te voitte tehdä täällä parannusta tai sitten taivaassa. Että kuitenkin meidän pitää elää yhdessä iankaikkisuus. Että eikö se olisi helpompi, että sä antaisit mulle nyt anteeksi ja sitten sanoisit, että Herra, sä teit tommosenkin. En mä oikein tykkää, se on vaan äänekäs, mutta anna mun kestää sitä rakkaudella. Johan, et elä loukkaudu, jos Jumala teki vähän erilaisia. Tiedä, Jumala teki hiljaisia ja teki äänekkäitä. Ja se on hänen viisautta. Eihän se kysynyt meiltä neuvoa. Mutta kun ton pitäisi olla vähän hiljempaa. Kysyykö se sulta neuvoa? Ei. Jumala halusi joka kaltaista ja tiedätkö, joskus meidän arvostelut taistelee Jumalan sanaa vastaan. Esimerkiksi tanssiminen. No eihän tuota ei tarvita, tuo vähän liian lihallista. Mutta entäs jos Raamattu sanoi, että tanssi Herran eessä? No sitä Raamatun paikkaa mä en luekaan, mä revin se sieltä ulos. Ei se mulle kohtaa, että ei tämä ole mulle tämä. Mutta entäs jos Jumala sanoi sulle, että tanssi? Mitä sä sanot? Kyllä mä Herra tottelen ja kuolen vaikka sun puolesta, mutta en tanssi. Ja Herra, kyllä sä tämän käden vähän just saat, että mä sitä vähän nostan, mutta en mä tuota toista nosta, se on jo liiottelua. Ja et sä jalkoja ainakaan se, että ne ei saa liikkua, ne pitää olla paikoillaan kuin puurunko. Mutta en mä kyllä tätä Raamatun paikkaa ole nähnyt. Ja mä nyt vähän härvelän tätä kattilaa, että voitte suuttua mulle, mutta sitten voitte keskustella Herran kanssa. Tiedätkö, mikä yleisin Raamatussa käytetään tätä sanaa ylistää? Ja me käännetään se englanniksi praise ja suomeksi ylistä. Mutta tämä kaikista eniten käytetty ylistyssana tarkoittaa, ole hullu. Ole kuin hullu, vapaa. Sinun ylistyksessä Herraneessa, että hallelujaa, Jeesus, olet Jumala hyvä. Tämmöistä. Ja ei kai se Jumala sitä Raamattua kirjoittanut suomalaisille helluntalaisille. Se kirjoitti sen vapaille Jumalan lapsille. Ja jos sä luet tätä tarinaa täällä Raamatussa, tätä, kun oliko se Jehosafetti, kun se lähetti ne ylistysjoukot eessä. Niin kuule, niillä oli nimenomaan, minkälaista ylistystä niiden piti antaa. Mehän tulkattiin, että ne ylisti. Ei, kun siellä piti ensiksi kädet tehdä näin. Ja tiedätkö, mitä saatana matkii? Ja mitä ne rokkikonsertissa tekee? Kaikilla kädet menee näin, niiden epäjumalille. Mutta tämä oli Jumalalle tarkoitettua. No entäs Jumala sanoisi sulle, että nyt heilutaan niitä käsiä. Niin ottaisiko se suomalaisuus vähän vastaan? No, mä vaan tälleen vähän vihlailen, että voitte niinku kuolla rauhassa sitten myöhemmin. Ja hiljaa siellä kotona vaikka. Ei kuule, no jatketaan tätä tarinaa ja kiva ihan laskee leikkiä ja toisen, eihän sitä kirkossa pitäisi nauraa. No kuule, mun isä nauraa. Ja se nauraa peräti sen vihollisellekin. Ja kuule, mä oon kuullut, kun hän nauraa minulle.
Mä kerron yhden esimerkin. Mulla oli semmoinen hyvin rakas poika, josta mä kerron kohta. Ray oli sen nimi. Ja se oli määrätyn näköinen, määrätyn pituinen. Sillä oli määrätyt käytöstavat ja se oli hyvin palava herrassa. Ja mä menin semmoiselle saarelle, jossa oli herätystä. Ja siellä oli poika, jonka nimi oli Roy. Ja sillä oli samat käytöstavat, se oli samanpituinen, samannäköinen. Ja mä kuulin taivaasta Herran nauraa, että ha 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 ha, siellä on sen kaksonen. Ja tämä Roy lähesti minua niin kuin mun poikana sitten. Mutta kerrotaan siitä kohta. Nyt jatketaan tämän Jaakobin tarina. Niin me oltiin tässä naisten kokouksessa. Onko tämä okei? Me oltiin tässä naisten kokouksessa ja sitten Jumala sanoi, nyt puhuu. Niin mä sanoin näille, että kuule, että Raamattu sanoi, että me ihmisenä arvostellaan ulkopuolelta. Mutta mä haluan esitellä teille tämän uudesti syntyneen tulella palavan Jaakobin, joka uudistui ja antoi kaikkensa Herralle. Ja on niin nälkäinen, että se tulee teidänkin keskelle tänne arvosteltavaksi, kun se rakastaa Jeesusta niin täydellisesti. No siinä kyllä alkoi vähän häpeämistä tapahtua. Ja hyvä olikin, ja synnin tunnetta tuli siihen huoneeseen. Ja sitten mä jatkoin, että me monta kertaa, niin kuin seurakuntina, me arvostellaan ja tuomitaan toisia heidän ylistystavasta. Ajattele nyt tätä, että nuo, ne aina vaan polvistuu. Niitä pitäisi olla vähän vapaata, niin kuin me, että ne vähän karkeroisi. Ja sitten ne, jotka polvistuvat, nuo kun ne tekee niin kovaa ääntä, ne karkeloi. Että eihän se ole ihan liian inhi, semmoista lihallista. Onko karkelointi Raamatussa? Onko polvistuminen Raamatussa? Onko hiljaa oleminen Raamatussa? Onko huutaminen Raamatussa? Ylistyksen huuto. Niin ei meillä ole oikeutta arvostaa toisen ylistystapaa. Jos se on Raamatun mukaista, niin tämmöisen puheen Jumala antoi mulle. Ja me tehtiin yhdessä parannusta näiden pastorien vaimojen keskellä. Ja sitten tuli leiri, olikohan se viikon päästä. Kuule, siellä leirillä oli kuule murtunut nämä aidat ja nämä seinät ja muurit, mitkä oli näiden pastorien vaimojen. Ne ei enää arvostellut toinen toisiaan. Ja tämä on tämä todellinen yhteys. Kun minä en enää arvosta sinua, vaan minä katson, että mitä se Jumala on laittanut sen sisään. Saanko minäkin siitä vähän sen? Mitä Jumala on opettanut sulle? Voitko sä mullekin antaa vähän sitä viisautta, mitä sä oot tässä matkan varrella oppinut? Mitä sä oot kokenut? Mitä voittoja sä oot nähnyt? Ne voi rohkaista minua. Mä rupesin arvostamaan ja kunnioittamaan sinua Herrassa. Ja kuule, siinä tapahtui semmoista, mitä mä en ole ikäelämänä nähnyt. Jumalan läsnäolo laskeutui siihen paikkaan. Semmoisena, että sä et vuorokauteen noussut ylös maasta. Ja siinä oli niin pyhää Herran läsnäolo. Että jollekin yritettiin sanoa, että tuu johtamaan ylistystä, tuu johtamaan. Niin se oli jonkun semmoisen ortodoksin kirkon. Niin se sanoo vaan, että yliannos Jeesus, yliannos Jeesus. Ja kuule, ne löyti sieltä semmoisia vähän puolilämpimiä sieltä muutama, että nyt tulkaa keittämään ruokaa, että on ruoaika. Ja kuule, nämä meni sinne keittiöön, niillä oli isot riissikattilat ja semmoiset soppakattilat. Siinä ne kävi hämmentää. Sitten ne meni äkkiä ulos, oi Jeesus, ihana Jeesus. No äkkiä hämmentää. Sitten ne meni taas hämmentää sinne ja sitten taas ulos, oi ihana Jeesus. Ja kuule, sitä tapahtui koko illasta seuraavaan iltaan. Ja sitten tuli näiden, jotkut miehet tuli hakemaan niitä, niin yksikin meni sitten taputtamaan sen vaimon hartialle, että nyt lähdetään. Niin kuule, se kaatui se mies sinne maahan, kun pyhä henki valotti sen. Ja mun lempitarina tästä kaikesta on. Ja muuten tämä herätys jatkuu. Se ei ollut vaan kokemus, se oli tosi herätys. Kun tämä yhteys antaa semmoisen siunauksen, mitä ei ihminen pysty poistamaan. Se tulee Jumalalta ja se on jatkuva ja se on menestyvä ja se on todellinen. Ja se muuttaa meidät. Niin kuule, yksi lempitarina tästä johtauksena oli, että mun piti lähteä sinä iltana pois ja mua harmitti. Mä sanoin, Herra, etkö sä voi antaa mun olla täällä? Niin sanoi, että jos sinä jäät tänne, niin nämä naiset katsoo, että sinun takia tämä voitelu on täällä. Mutta jos sä lähet, ne tietävät, että tämä on minun tekemä. Herra, lähetä äkkiä jo. Mennään jo äkkiä. No sit mä sain kuulla, että seuraavana aamuna tuli semmoinen miespappi sinne puhumaan. Ja se oli semmoisesta seurakunnasta Bible Way, jossa ne usko isään, poikaan ja pyhähenkeen, mutta ei se pyhähenki saanut siellä toimia.
Niin kuin on monta tämmöistä. Että tunnustetaan, että se on olemassa, mutta se kai pelasti meidät, mutta siihen ei muuta töitä anneta sitten sille. Se saa olla työttömänä siellä nurkassa. Niin kuule, tämä mies tuli sinne puhumaan aamulla ja se pyöritti päätä, että mitä nämä kaikki täällä on kanttu. Vei. Ja joku oli sitten kuitenkin tullut sitä tervehtimään, että anteeksi nyt veli, että pyhä henki on niin, että me ei päästä ylös. Ja me yritettiin tuolta ylistysjohtajalta pyytää, mutta se sanoi vaan, overdose Jesus, yliannos Jeesus, että ei sekään pysty sieltä auttamaan. Että pastori, jos sä ottaisit sen kitaran ja vähän rämpyttelisit, niin me, jotka ollaan tässä vähän pirteämpää, niin me ylistytään sit sun kanssa. Ja, no se kitaran otti ja se siinä lauloi sit vähän ja sitten se otti sieltä sen raamatun ja sanoi näin. Että mä luen täältä sitten ensimmäisen Johanneksen kirjasta ja sitten sanoi sen luvun. Sitten se pysähti ja se toisti sen vielä, että mä luen täältä ensimmäisestä Johanneksen kirjasta luku 1. Ja se 20 minuuttia rukoili kielellä. Ja ei saanut tykkiä pysähtymään. Olikohan se silmät pyöreänä siinä. Ja se 20 minuutin päästä, niin se pysähtyi ja otti henkeä ja sanoi, en minä tota tehnyt. Mitä tuossa tapahtui? Ja kuule, se oli mennyt kotiin sinne seurakuntaansa ja sanonut, että kuulkaa miehet ja pojat. Me lähdetään nyt rukousvuorelle. Että naiset on kohdannut Jumalan ja mekin sitä tarvitaan. Niin mä kerron tämän tarinan siinä, että nämä muurit pitää rikkoutua. Ja ne ei ole saatana, ne on meidän muuria. Kyllähän se saatana auttaa, mutta nämä on meidän muuria. Ja ne on meidän muuria siitä, kun me osoitetaan. Ja tiedätkö, tuo on semmoinen hyvin rakas Jesajan kirja 58. Siellä sanoo, että on semmoinen kansa, joka etsii Jumalaa joka päivä. No ajattele, jos sun kirkossa tulisi joka päivä etsimään Herraa ja pyytämään Herran vanhurskautta ja hänen lakia ja joka päivä. Ja ne paastoo ja ne rukoilee ja ne ylistää. Ja tiedätkö, mitä Jumala sanoo? Kerro niille, että mä en kuuntele niitä. Onko tämä totta, että Jumala ei kuuntele semmoinen, joka etsii Jumalaa? Ja siinä se jatkuu ja sanoo, että sen takia sinä käyttäydyt pahasti sinun ystäviä kohtaan. Sä käyttäydyt pahasti ihmisiä kohtaan, sinun veljeä kohtaan. Sä et syötä nälkästä. Sä et anna vaatetta köyhälle. Ja Jumala sanoi, sen takia minä edes kuuntele sua. Että tämä rakkaus ei pysty olemaan vaan näin päin. Se pitää olla näin päin. Että jos sä sanot mulle, että kuule, mä rukoilen 10 tuntia päivässä, niin mä haluan nähdä rakkauden hedelmän sinun elämässä. Se pitää kasvaa sinussa niin, että niin kuin Jeesus kosketti aina ihmisiä. Jos olet Jeesuksen kaltainen, et voi olla piilossa siellä kotona. Sinun rakkaus pitää, Jeesuksen rakkaus sinussa pitää koskettaa muita. Eikö se ole ihanaa? Että oletko ylpeä? Oletko ylpeä? Joku sanoi silloin tällöin. Joku sanoi sisällä, että en ole. No sinä se varmaan oletkin. Se, joka sanoi, en. Kuule, oli semmoinen, yksi pappi oli saarnaamassa ja joku, ne oli sanonut, siellä on oikein ylpeä ihminen siellä. Ja se sanoi tälle, että laita ylpeytäs pois, niin tämä pomppas pystyyn tämä nainen ja sanoi, ja minä en ole ylpeä. Eikö tullut tuossa ilmi, että siinähän se just olikin. Että Jumala vaatii, että me laitetaan meidän omat tuomitsut pois ja ylpeydet pois. Johan. Ja mikä on ylpeyden merkki? Se, että sä et pysty kuuntelemaan toista. Pystytkö sinä kuuntelemaan, jos lapsi tulee sulle puhumaan Herran asioita? Pystytkö sinä kuuntelemaan, jos joku, se joka on vasta uudesti syntynyt, semmoinen vähän rääpälle tulee puhumaan. Se Jaakoppi, jolloin ne rikkinäiset, pystytkö puhumaan hänelle? Pystytkö kuuntelemaan häntä? Tämä on ylpeyden merkki, jos et pysty kuuntelemaan. Oletko sä semmoinen, joka aina puhut, etkä anna tilaa toiselle? Tämä on ylpeyden merkki. Arvostatko sä toista uskovaista? Tuomitsetko? Puhutko pahaa? Tässä Jesajan kirjassa sanoit, että jos sinä laitat pois sun osoittavan sormen ja pahaa puhumisen, niin sitten minä Jumala sanon, että tässä olen.
Aattele, eikö tämä ole ihana lupaus Herralta? Että kun sinä huudat Herralta, Herra vastaa minun, Herra sanoo, tässä olen. Mutta sinun pitää jättää pois tämä ihmisistä pahaa puhuminen. Joan, Raamattu sanoo näin. Ja tälleen me tehdään tilaa herätykselle. Ja mä haluan tähän niin kuin lopettaa vähän, että tänä aamuna Jumala rupesi puhumaan mulle tästä Marjasta. Että kun Maria rupesi kantamaan tätä Jumalan lupausta. Ja Jumala on puhunut hänen lupausta, että herätys on tulossa. Ja kun me kannetaan tätä herätystä, niin oli kolme ääneä. Oli Marian ääni, joka sanoi, että Herra, tapahtukoon sinun tahtosi. Oi, kun me oltaisiin semmoisia. Ja oli sitten Sakarien ääni, joka ei uskonut Jumalan lupausta. Ja joskus me ei uskota, mitä Jumala haluaa tehdä. Ja Elisabetti oli semmoinen, vaikka se oli vanha, niin se Pyhän Hengen kautta tunnusti, että tässä on Pyhä Henki toimimassa. Ja se kannatti tätä nuorta sukupolvea. Oletko semmoinen, joka olet valmis kannattamaan nuorta sukupolvea? Mä lopetan yhteen kertomukseen, näitä olisi monta. Semmoinen kuin Henry-niminen poika. Henry oli kylän puliukko. Se teki paljon hallaa, riiteli, taisteli, tappeli. Ei kukaan tykännyt siitä, sillä ei ollut läheistä perhettä. Henry tuli uskoon. Ja sitten se oli yksi näistä nuorista, joka tuli sitten mun paikalle asumaan. Mä löysin tämmöisen ryhmän, jotka nukkui tuolla seurakunnan sementtilattialla, kun heillä ei ollut kotia. Ja välillä ei ollut ruokaa. Ja mulla oli yksi tyhjä huone, kun mä olin siellä lähetyssään, niin mä sanoin, sinne tulkaa, jos haluatte. Ja Henry oli yksi niistä. Ja se oli niin rikkonainen ja niin yksinäinen, että hän koki, että häntä ei kukaan rakastanut. Mutta siinä, kun hän antoi Jumalan nuhdella ja antoi meidän rakastaa häntä, niin jotain tapahtui. Ja tämä Henry ei ollut käynyt varmaan viittä luokkaa ylemmäksi. Se ei osannut kunnolla lukea Raamattua, eikä osannut kauniisti puhua. Sillä oli puhekin semmoista vähän katkenaista. Ja Jumala, kun toi meidät hänen ympärille rakastamaan häntä, niin nyt tämä Henry parin vuoden jälkeen, sillä on 3 kotiseurakuntaa, missä se tekee työtä. Ja sillä on yli 130 lasta, jota se vetää Herran luo. Ja Henryn ylistys on semmoinen, että kun hän alkaa ylistämään, niin sinä et ole olemassa. Se on vaan hän ja Jeesus. Se on niin rakastunut Jeesukseen, että joka ylistyksen sana on niin rakkautta täynnä. Ja tätä Jumala pyrkii meille, että me rakastuttaisiin uudestaan. Ja kaikki nämä lapset, mitkä mä näin, jotka tässä Henryn kotikokouksessa kasvaa, ne kaikki rakastaa Jeesusta samalla lailla. Ja kuule, ne menee kaduille ja todistaa. Ne menee sairaalaan ja pikkulapset rukoilee ja ihmiset paranee. Tämän ensirakkauden takia. Nyt mä rukoilen, Herra, anna meille anteeksi meidän ylpeydet joka ikiselle. Anna anteeksi joka tuomion sana ja paranna kaikki, jotka on tuomion ja arvostelun kohteena saanut syvää haavaa seurakunnankin kautta. Anna anteeksi meille nämä sanat ja kiroukset ja paranna sinun kanssa. Ja ennen kaikkea Jumala, herätä tämmöinen rakkaus, joka menee meidän oven ulkopuolelle. Ei teoista, mutta sinun rakkaudesta. Kiitos Herra, tämä on sinun tahtosi ja me voimme rohkeasti tätä pyytää. Amen. Kiitos Mirjam ja siunausta lähetystyöhön ympäri maailmaa Salomonin saarille ja kaikille niille saarikansoille Jeesuksen nimessä. Tässä nyt valmistaudumme ehtoollishetkeen. Sinä siellä kotikatsomoissa, jos olet uskossa Jeesukseen ja haluat Jeesusta seurata, ota leipä ja joku mehu ja me siunaamme nämä ehtoolliset täällä ja jokaiselle, joka on Herran opetuslapsi ja haluaa Jeesukselle olla kuulijainen ja kasvaa hänen opetuslapsenaan, voit osallistua tähän ehtoolliseen Jeesuksen nimessä. Ja ollaan tässä rukouksessa ja ottakaa yksi laulu ja sitten me siunaamme tämän ja käymme tähän yhteiseen ehtoolliseen. Olkaa hyvä. Veri Jeesus, ja katsomme Golgatalle. Jeesus ristillä sovitti meidän syntimme. Veri Jeesus,
Olen saanut Herralta sen, minkä olen myös ilmoittanut teille. Herra Jeesus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te sitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Aamen. Nyt Iisalmen vanhemmistoveljet ja pastori siunaa nämä Kristuksen ruumiin osallisuuden ja Jeesuksen veren osallisuuden. Ja sitten jatkamme. Olkaa hyvä. Herra, me olemme sinun jättämällä ehtoollisaterialla, jonka sinä viimeisenä aterialla annoit opetuslapsillesi. Herra, sinä annoit sen meille, että emme unohtaisi sitä, mitä sinä teit meidän puolestamme. Sinä annoit oman ruumiisi pilkattavaksi, häväistäväksi, ruoskittavaksi. Herra, sinä kuolit meidän edestämme, että meillä olisi rauha, ihan kaikkinen elämä. Herra, me saamme nauttia tämän ruumiin ravinnoksi, tämän ehtoollisleivän hengelliseen ravintoon, ei ajalliseen, vaan iankaikkisuuteen. Jää siunaamaan tämä hetki, jokainen, joka osallistuu tähän leipään tänä päivänä, Jeesuksen nimessä, aamen. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sinun veresi on vuotanut. Herra, kiitos siitä, että me saamme tänä päivänä, Herra, kokea, kuinka Herra sinä tahdot, Herra, kohdata meitä, Herra, tässä hetkessä, kun me, Herra, tälle ehtoolliselle käymme, Herra. Kiitos siitä, että tämä viini on, Herra, totisesti, Herra, muisto siitä, kuinka, Herra, sinä totisesti olet, Herra, antanut kaikkesi meidän puolestamme, Jeesus. Kiitos siitä, että sinun veresi kautta, Herra, meillä on pelastus. Herra, meillä on anteeksi antamus. Herra, meillä on pyhitys. Herra, meillä on kaikki tässä, Jeesus, sinussa, Jeesus, rakas. Kiitos siitä, että me saamme tässä hetkessä, Herra, muistaa sitä ja, Herra, vahvistaa, että matkaliittoamme, Herra, Jeesus, sinun kanssasi, Jeesus. Kiitos, Herra, Jeesus, sinun verestäsi ja sinun veren voimassa tänä päivänä vielä, Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Nyt nämä veljet menee tänne alas. Kaksi kahdella on nämä viini ja kahdessa leipä. Ja tehdään niin, että sieltä takanta, ei keskikäytävä, ei tule kukaan, vaan sieltä reunoilta tullaan tästä ja otetaan leipä ja viini. Ja sitten keskikäytävää mennään tuonne pois. Samoin sieltä puolelta takalta lähtekää tulemaan reunoilta tähän ja molemmilta reunoilta. Ja sitten tuonne paikoille ne voitte mennä. Olkaa hyvä, siirtykää tuonne alas. Ja tässä lauletaan tämä sama laulu uudestaan, Jaana. Sama laulu ja samalla jaetaan ehtoollista. Ja sinä siellä kotikatsomossa voit olla nyt mukana tässä ehtoollisella ja ottaa leipä ja viini. Ja ylistää Herraa Jeesusta, että hän kantoi meidän syntimme. Hän otti päälleen meidän sairautemme. Hän oli meidän puolestamme ristillä, ettei meidän tarvitsisi kärsiä iankaikkista rangaistusta. Samalla ylistämme Jeesusta, kiitämme Jeesusta, osallistumme tähän Jeesuksen asettamaan yhteysateriaan, joka on voima-ateria, joka on myös tämmöinen voimallinen yhteyden kokeminen Kristuksen kanssa pyhän hengen voimalla. Olkaa hyvä. Christus,
kädet on sun päälläsi. Jumala haluaa siunata ja tuoda tämän yhteyden Jumalan tasolla ja sitten vaakatasolla myöskin, että meillä on yhteys keskenämme, Jumalan rakkauden tuoma yhteys. Kiitos tästä yhteydestä, joka on vallinnut tässä konferenssissa. Anna se syventyä kaikissa seurakunnissa. Herra, sillä sinä toit meille yhteyden, sinä toit meille rakkauden, anteeksi antamuksen voiman. Kiitos, Herra, me saamme siunata uskovia kaikissa eri seurakunnissa. Ja tämä Jeesuksen veri yhdistää meitä, Pyhä Henki yhdistää, Jumalan rakkaus yhdistää, halleluja. Kiitos, Herra, että siunaat täällä ystäviä ja siellä kotikatsomoissa TV7 ääressä. Kiitos, Herra, ja te voitte jälkikäteenkin katsoa näitä ohjelmia ja rukoilla ja ylistää Herraa ja tuoda hengellistä yhteyttä uskovien välille Jeesuksen nimessä. Kiitos, olkoon Herran nimi. Ja jatketaan tässä ylistystä Herran nimessä. Ja kiitos teille TV-katsojat, kun olette olleet mukana. Meillä on vielä yksi lähetys, kello 15 alkaa täällä viimeinen lähetys rukouskonferenssista. Mutta seuraavia rukouskonferenssia on jo valmisteilla ja tulossa noin reilun kuukauden päästä Mänttä-Vilppulassa.